Se olisi toinen päivä Port Blairissa ja ajattelin tulla testailemaan mun uusia vehkeitä. Mulla on tämmönen langaton mikkisysteemi ja pitäisi helpottaa tota hommaa aika lailla. Eli äänen pitäisi kuulua selvästi ja nytkin täällä tuulee silleen aika lempeästi, mutta puhelin siihen varmaan ottais vähän kontaktiin, niin tän karvatupseron tuossa päällä, niin pitäisi nyt estää sen kohinan tulemisen siihen. Mutta joo, toinen päivä. Tämmöstähän tää kaupunkimeininki täällä on. Kävin syömässä ja mitäs kaikkea. Mä vähän kiertelin tuolla ympäri ämpäri, mutta on kyllä jumalauta taas niin kuuma, että täällä on 29 nyt on varjossa. Tai ainakin mitä toi mun puhelin näyttää, en sitten tiedä, mutta tää on nyt tää eka viikko on siis mulle se kaikista pahin ennen kuin kroppa rupee tottuu tähän lämpöön. Eli mä hikoilen kuin pieni sika. Siis tää on ihan tuskaa mulle. Mutta viikon päästä hellittää ja 2 viikon päästä mä oon jo ihan sinut tän ilman kanssa. Mutta joo, kävin vähän seikkailemaan tuossa, kattelin vähän, että mihin Suomen lähdetään. Niin huomenna otetaan tommonen, onkohan se tuk-tukki nimeltään, tämmönen 3-pyöräinen semmonen taksi. Se ei taida, Taimaassa se on ainakin tuk-tukki, mutta täällä se taitaa mennä toisen nimellä. Mä otan sen alle ja käydään kattoo vähän tähdenmuodosta vankilaa ja sitten mennään semmoseen, katsotaan päästäänkö Forest Parkkiin ja on tossa vähän kaiken näköistä. Ajattelin vuokraa sen semmosen 3-pyöräisen taksin koko päiväksi ja sitten lähdetään vähän kiertelemään, kattelemaan mitä täältä oikeesti olisi teillekin näytettävää muuta kuin katumaisemaa ja tollasta. Mutta tää on kyllä aika nautinnollista. Tässä mä mun rappusilla ja ihailen maisemaa. Tää on niinku, kyllähän tää oikeesti on semmoista niinku rentouttavaa. Et vaikka tää ei ole niinku semmonen lopullinen kohde ja miksi mä edelleenkin päätin olla täällä se 7 päivää, niin se oli ihan kiinni siitä, että mulla ei ollut eka mitään niinku lauttalippua sinne lopulliseen kohteeseen. Ja sit mä valitsin tän hotellin tästä ihan sataman vieressä, että mulla olisi tässä viikko aikaa vähän pällistellä, mitä kaikkea täällä on ja rauhassa tutkii sitä, millaisen lauttalipun mä sitten siihen otan ja hilpasen kohti tulevaa kohdetta tai lopullista kohdetta. Mikä se nyt olikaan? Havelokin saarta. Siellä pari viikkoa ja semmoista. No niin, ja sitten mitäs mä sitten oikeasti päädyin tänne, että mä tulen tänne Port Blairiin ja Nicobarin Andaman Islandille. Niin on ihan semmonen, että mun intialainen ystävä rupesi puhua mulle tästä jutusta tommonen 3 vuotta sitten, että tiedäksä muuten, että meillä intialaisilla on samanlainen mesta kuin jenkeillä on Havaji. Mä en oo kyllä koskaan kuullutkaan. Sitten se vähän kertoi tästä mestasta ja sitten mä koitin vähän googlettaa, sitten Googlelle ei hirveästi mitään tietoa löydy ja sitten mä vielä niinku, ennen kuin mä tähän niinku reissuun oikeesti sit niinku rupesin satsaamaan, niin mä kysyin, että anna mulle nyt jotain, kun en mä Googlesta löydä mitään. Että heitäks mä nyt hukkaan ton 3 kuukautta, jos mä sinne varaan. Niin se laittoi mulle sieltä sitten pari intialaisen matkatoimiston näitä matkaoppaita tänne tai siis niiden sivuston, että pääsee tutustumaan mitä täällä on. Ja kyllä se vakuutti mut niin vahvasti, että kyllä mä tänne tulin. Ja tämähän nyt on niinku, näihinhän intiaanen lähtisi niinku oikeesti ikinä. En ikinä lähtisi millekään lomamatkalle, mutta tää nyt poikkeaa siitä ja sitten tää Port Blairikin, kun tänne tultiin, niin miksi mä nyt täällä voisi olla viikkoa? Jää mulla kuitenkin se melkein 3 kuukautta vaan muualla. Mutta joo, semmoista höpinää tälle päivälle ja katsotaan mitä huomenna saadaan aikaiseksi. Ja nyt testattiin muuten tää mikki, että miten tää toimii. Katsotaan nyt, mä puhun ihan normaalisti, mä käännän ton kameran tonne. Mä lähden kävelemään tänne ja mä höpöttelen täällä ihan normaalisti, niin katsotaan. Täällä mä höpöttelen ihan normaalisti samalla äänellä kuin siinä vieressä, niin tän kyllä pitäisi kuulua siihen ihan nätisti.
Mutta joo, aika hyvin tuulee, niin katsotaan auttaako se yhtään siihen. Mutta semmoista. Tulipahan vehkeitä testattua, katsotaan nyt. Ei muuta kuin pysykää kuulolla ja katsotaan mitä tulee. Oho, tulipahan pitkä video, 5 minuuttia. No, semmoista se on välillä kun innostuu höpöttää.